Jumala antoi rauhaa kaikille. Iloitaan siitä, että me ollaan tänään sellaisessa kuin kasvatuskeskuksessa. Ei missään huvimajassa, vaan seurakunta on kasvatuskeskus. Täällä kasvaa armon osallisuuteen ja Jumalan virtaa, joka vie meitä eteenpäin. Eilen oltiin tuolla, missä se tuli Maritta, Jämiherivo, Parkanossa ja nyt tänä illalla ollaan vielä Jämiherivo ja nyt ollaan täällä. Mutta kuitenkin iloitaan siitä, että on saatu tulla ja Herra johtaa. Se on aina vaivan näkö evankeliumi, se ei ole mitään helppoa. Vaimokin näki, että mennään tonne ja tullaan takaisin ja nyt ollaan täällä. Mutta ei se mitään, Herra on sama eilen tänään ihan kaikkisessa. Ja tuli semmoinen ilmestyksen aika, jossa tuossa ajettiin ja eilen illalla tai paremminkin yöllä rupesi kokemaan semmoista, että miten seurakunta elämässä saa kasvaa. Saa kokea armoitusta, saa kokea voimaantumista ja kokea sitä vapautumista. Mutta tietenkin riippuu itsestä, jos ihminen haluaa. Jumala ei väkisin tule kenenkään temppeliin, mitä on talossasi. Hän kysyy hyvin tarkkaan aina ja haluaa nähdä, mitä me on meidän talossa. Me ollaan temppeleitä. Ja hän haluaa meidän temppeliä rakentaa ja johdattaa siihen hetkeen, jossa me tänään olemme. Timoteus kirjeestä Paavali, hyvin voimakas Jumalan mies, joka näy valtavana Damaskon tiellä, sai kokea pelastuksen. Hänen omatunto tuli kuntoon ja hän sai siinä hetkessä tuoda tilanteen, jossa hän sanoo näin. 3. luku, 2. Timoteus kirje. Mutta tiedä, että viimeisinä päivinä tulee vaikeita aikoja. Ihmiset ovat silloin itse rakkaita, rahanahneita, kerskailijoita, ylpeilyitä, herjaajia, vanhemmilleen tottelemattomia, kiittämättömiä, epähurskaita. Rakkaudettomia, epäsopuisia, panettelee hillittömiä, raakoja, hyvän vihaajia. Mutta Jumalan sana kuitenkin jatkaa sieltä. Paavali nuoren Timoteuksen opettaa sen, että josta nyt tänään tuun puhumaan. 12. Kaikki, jotka tahtovat elää jumalisesti Kristuksessa Jeesuksessa, joutuu vainottavaksi. Saanko pyytää tätä ylös? Isä, kiitos siitä, että me olemme tässä kuin Israelin kansa. Kiitos siitä, että sä olet sama eilen, tänään, ihan kaikissa. Tämä seurakuntaelämä, jossa me nyt elämme, Herra, tämä on sinusta lähtöisin. Tämä on kipujen tie, jossa me saamme kulkea välillä polvilla. Se rakkauden aarre on vielä kätkyssä. Ystävä, katso, se on sinullekin varattu näinä päivinä. Hän ei ole jättänyt sua hetkeksikään, mutta älä jätä oma seurakunta kokousta. Älä jätä oma seurakuntaa. Se on sinun kasvatuskeskus. Sinun paikka, jossa paimen vie sinut kotiin. Tuo sinun lähtökohtaan, jossa saat kasvaa, oppia elämään. Avioliiton keskellä, toisen ihmisen vieressä, nähdä tuo rähkääntynyt, joka kulkee tuossa. Et kulje ohi, niin kuin pappi ja leiviläinen meni, lemorostareja kuoren ja ohi. Samarialainen tuli siihen ja näytti ne kyynel laakson keskellä. Hän katsoi läpi veden Kristuksen Golgatan herruutta ja hän painoi itsensä siihen asetelmaan, joka oli Jumalan suunnitelma. Katso, ystävä, sinun edessäsi Jumalan suunnitelma tulee kuin kartta. Tänään se vyöttää sinun kaikkeen totuuteen. Kuultiin profetallista sanomasta, mistä veli julisti. Vain totuus vapauttaa. Totuus on hirvelevä hetki, mutta se on voiton elämää. Se on siunauksen tie loppuun asti. Ystävä, olet aloittanut siihen hetkeen ensin rakkaudella. Oi, te älyttömät kalattalaiset, muista. Älyllinen tieto on, että veri puhdisti kaikista synnistä ja saan olla vapaa tänään. Dufai, orja on pois. Sillä mitä hätää. Tässä me olemme Jumalan vierihoidossa. Hänen kätensä lepää tämän seurakunnan yllä. Olette uudessa aarteen löydössä. Jumala näyttää, että ole pakotiellä, vaan olette matkalla Golgatan herruuteen. Herruuteen, messiallisuuteen, väkevyyteen, voima korkeudesta valtaa ja näyttää tien. Tässä on tiestä käykää. Ei eksy hullutkaan. Mä rukoilen hulluutta teille Jeesuksen nimessä, että te uskallatte olla siinä kipujen keskellä Isä, Poika ja Pyhä Henki. Ota ketun kiinni, pienet ketut, jotka viinitarvo turmelee, sillä viinitarvo on kukassa.
isäpoikaisuus. Hyvin vaikuttava hetki perjantai lauantai vastaisen yöllä. Hyvin väkevä ahdistuksen myrsky tuli elämääni. En voinut ymmärtää, mitä teen. Perkele kiusas niin voimakkaasti, oli lähdettävä vaimon luota pois, ettei hän loukkaannut siihen. Koska hän ei kestänyt sitä kipua, mitä jouduin Jumalalle puhumaan. Appa isä, mutta se toi sen rakastavan isän käden siihen hetkeen. Ja kun mentiin eilen parkanoon, oli sellainen tykistöammunta, suora ammunta profetallisessa voitelussa Jumalan armosta, että on kokenut monen vuoteen. Eräs mieskin tuli sinne sanomaan, että hän oli aivan hakoteillä, mutta nyt hän tuntee, hän soitti illalla peräisviin. Jumalan henki liikkuu ystävät seurakunnan kautta. Älä mene kuppikuntiin, älä pyöritä itseäsi jossain siellä muualla. Pala kotiin. Ja tämä on viihdekeskus, tämä on kasvatuskeskus. Täällä armo kasvattaa, veri puhdistaa. Mä olen itse 32 vuotta saanut olla armossaan nyt uskossa ja kontanut, itkenyt, kaatunut, joutunut lankemukseen. Aina olen noussut sieltä armosta ylös. Ja Jumala ottanut syliin ja painanut rintaa vasten. Ystävä, tämä ei ole köykästä evankeliumia. Tämä ristin sanoma on veren sanoma. Ja se pitää viiltää syvältä, että me tunnemme. Hän meitä rakastaa, vaikka on kylmä ja pakastaa. Hän on Raamattu antanut. Miettikää Paavali ja Jumalan miestä. Ja anteeksi, Saulus Tarsolainen, mikä Damaskon tiellä sai kokea rakkauden. Vain rakkaus jää viimeisenä. Rakkaus ei koskaan katoa. Ja siinä jatkui, että mutta pahat ihmiset, petturit menevät yhä pitemmälle paudessa, eksyttäen eksyen. Me tiedämme, että pyhä pyhittyy ja saastainen saastuu ja uuden on selvä jako. Pysy siinä pyhyydessä. Minä olen pyhä, hän sanoo, ja sinä olet. Minä olen pyhä. Olkaa pyhiä. Pyhä, puhdas, viaton Jeesus tuli ja kosketti. Daniel pyhittäytyi Jumalan edessä. Miehet siellä, kolme miestä, Abednegoon ja muutamia siellä, oli siellä leijonien kynsissä. Ja muista, mitä Jumala näytti heille, kuinka näkivät sen, että nämä olivat Jumalan miehiä. Näin on tänäkin päivänä, ystävät. On aika nähdä, että vaino kulkee meitä kohti monta kertaa. Omista joukosta nousee raatelevaisia susia, mutta rakastetaan heitä loppuun asti. Kukaan ei ole täydellinen. Eikä koskaan tuolla olla kerran taivaassa kaikki vajalla. Mutta pysy siinä, minkä olet oppinut, mistä olet varma, koska tiedät, keiltä olet oppinut. Mamma antoi mulle jo lapsena 5-6-vuotiaana tiedon, taidon siitä, että Jeesus, että Jumala on todellinen. Jeesusta en ymmärtänyt silloin. Ja Jumalan elämän voima ja rukous oli mamman kodissa. Äidin korissa, ja se jäi pienen pojan sydämen se siemen orastamaan. Ja nyt sitten määrätyssä tilanteessa se tuli älyllinen tieto siitä, ei mikään sellainen tunnehaava eikä tunne, vaan älyllinen tieto, että minä olen Kristuksessa uusi luomus, vanha on kadonnut. Niin, ymmärrä, eilin on mennyt, tänään auttaa Herra. Mä en kaipaa eilistä. Tänään on uusi hetki. Ja Jumala näyttää, minkä olen oppinut. Ystävä, keneltä olet oppinut, missä olet seurakuntayhteydessä kokenut opetuksen. Syö se sana, nauti sitä, anna sen koskettaa verellä pesten sanan kautta. Sano sana voimakkaasti. Sana ei tyhjänä pala ja koskaan, veljeni siinä julistikin jo. Koska tiedät, keltä sen olet oppinut. Jeesukselta opin sen. Toisen uskovan kautta vuonna 80 oli tavallaan Damaskon tie Turun torilla. Siellä sain kokea kasvun alustan, tuntea, että mut on nyt pysäytetty perkeleistä maailman otteista, pimeyden demonin vallasta. Ja siinä hetkessä en tullut uskoon, vaan kasvoin askel kerrallaan siihen armoon. Oli kaipaus päästä lähemmäksi Jumalaa, lähemmäksi ristiä ja tuntea se pakopaikka, mihin sain nyt tulla. Monet paikat, jossa menin, ne oli kuin saippua kuplia. Ne meni sen tienä ohi, kun mä kävin niissä milloin missäkin, Jehovan todistajan mormoni. Missä milloinkin, on se siitä. Tänään tunnen hänet, johon minä uskon. Sanoi Paavali hyvin väkevästi. Tunnetko sinä hänen sykkeensä? Hän sanoo, tehkää parannus. Taivasten valtakunta on tullut lähelle.
Ymmärrätkö? Taivasten valtakunta on tuottanut tämän hedelmän, tämän sanoman tänne alas maan päälle ja tyhjentää helvetin ja täyttää taivaan. Kiitos Jumalalle. Mä oon nähnyt paljon tuolla Itä-Suomessa ihmisiä on vapautunut. Kodeissa murretaan leipää. On aika, jossa Jumala on tullut koskettamaan, vapauttamaan ihmisiä, parantamaan. Koliosista eri parantumisia tapahtunut. Jumala arvosta kunnia hänelle, jolle kunnia kuuluu. Se on tie Jumalan voimaa. Ja sitten sanotaan, ja koska lapsuudesta saakka tunnet pyhät kirjoitus, jotka voivat tehdä sinun viisaaksi. Jumalan pelko on viisauden alku. Me ihmiset, monet suomalaiset, pelätään enemmän toisia ihmisiä kuin Jumalaa, koska me kiitämme sisäänpäin. Hyvin tärkeää poistua se vanha hapatus, kiittää siitä, mitä sulla on jo. Kiittää siitä, että Jumala on vapauttanut sut pimeyden vallasta ja siirtänyt rakkaan pojan valtakuntaa Jeesuksen nimessä. Paavali sanoi siellä Galattalaiskirjassa, ota esille ensimmäinen luku, ja hän haluaa siitä julistaa voimakkaasti. 6. jae, ensimmäinen luku. Minua kummastuttaa, että te niin äkkiä käännytte hänestä, joka on kutsunut teidät Kristuksen armossa, pois toisenlaisen evankeliumiin. Tänä päivänä näkee kaikenlaista, niin kuin veljeni sanoi, onko ne Kristuksesta. Hedelmistä puu tunnetaan. Kipujen kautta syntyy uutta. Ei koskaan munkaan elämässä ole helppoa ollut, eikä tule olemaan. Olen mä niin pirullinen ollut maailmassa. Mä tiedän sen. Mutta nyt mä oon onttopäinen mies, sillä villisiä varsako ihmistä. Näin se vaimokin sanoi mulle. Mutta onttopää saa uuden viisauden, uuden ymmärryksen. Anokaa, niin teille annetaan. Eikö niin? Sanokaa meitä nukutuskoulun nukuka kotona. Jumala sanoo, anokaa. Anokaa, niin hän antaa. Etsivä löytää. Mäkin löysin Jumalan. Savepalajan kodissa vuosia 3 kuukautta sain olla armon kodissa, kankodissa. Se oli armon koti, jossa mä itkin, konttasin, tappelin välillä, joka miekkaan tarttuu, se miekkaan hukkuu. Mutta sain oppia armon osallisuuden. Kävin ehtoollispöytään, söin hetken hiljaa leivän, joka oli murrettu Jeesuksen elämästä. Ja tuo viini laskeutui mun sydämeeni, paha poistui. Luin roomalaiskirjettä, viha katosi elämästä, vapauduin vihasta. Kaikista koston haluista, mitä elämässäni oli. Ystävän, hei, ne on mitään niksnaks eikä hypnotisointia. Niistä kasvetaan ulos ja löytää armon, halleluja. Ja voi nauraa vielä ahdistuksen keskellä, ootta pelaa. Sisarikin se rupeaa jupilin, anna palaa. Niin. Jeesuksen nimessä. Joka kuitenkaan ei ole mikään toinen, vaan eräitä, jotka hämmensivät teitä, tahtoivat vääristellä Kristuksen evankeliumia. Sana ristittää hullutus niille, jotka kadotukseen joutuu, mutta meille se on Jumalan voima, sanoo amen. Se on auktoriteetti, joka ojentaa pahan pihalle, tule rukous kokoukseen, anna pestä pois syntisi ja sano papille, minä tunnustan ja hylkään, saa armon, hallelujaa, ja Jumalan ilo tulee siellä kasvamaan, johdattaa eteenpäin. Ymmärrä sitä, kuinka Jumala johti Paavalia. Ja kuitenkaan ei ole mikään, anteeksi, vääristelystä evankeliumia. Mutta vaikka me, tai vaikka enkeli taivasta julistaisi teille evankeliumia, joka on vastoin sitä, minkä olemme teille julistaneet, hän olkoon kirottu. Niin ennen kuin olemme sanoneet, niin sanon nytkin taas. Jos joku julistaa teille evankeliumia, joka on vastoin sitä, minkä olette saaneet, hän olkoon kirottu. Ihmisiltäkö suosiota minä nyt etsin vai Jumala? Jumalan mielenmukainen rakkaus on kipujen tie. Se on nisujyvän tie viimeiseen asti. Muistetaan, mä oon Danielin lukenut viime aikoina. Mä oon lukenut Jobia. Job sanoo, hänessä on vielä henki, hallelujaa. Se henki, mikä sunsakin on ollut, kun sä oot joutunut luopion tielle. Olet itse ollut valintasi tehnyt. Niin minäkin olen tehnyt valintani. Ja siitä maksetaan hinta. Jumala on valinnut sinut itse. Mutta me tullaan itse monta kertaa väliin ja sanotaan, että en jaksa. Ja sitten vyörytään sinne toiseen suuntaan.
Munkin kavereita on paljon jäänyt tielle. Paljon on kuollut. Ne on jättäneet evankeliumin. Mutta mä iloitsen, että mä saan olla sotilana tänä päivänä, enkä enää potilaana. Mä olin vuosia 3 kuukautta potilana Kankodissa. Siellä mä sain löytää armon. Siellä mä tulin täytyä pyhällä hengellä. Ja nyt mä saan olla Jumala hullu. Halleluja! Ja väkevä vaimo rukoilee. Kyllä se on mulle mielenkiintoista. Elämä on mielenkiintoista ja jännittävää, niin kuin moni jännittää tässä todistuksessa. Elämä on jännittävää, kiitos Jumalalle. Ei ole tasapaksua, mutta anna pestä pois syntisiä uudelleen. Tai ihmisiltäkö pyydän mieliksi, niin kuin veljeni luki, jos minä vielä tahtoisin olla ihmisille mieliksi, en olisi Kristuksen palvelija. Palvelijaksi hän meitä kutsuu. Ystävä, lähde siihen hetkeen, että siunaat ihmisiä, siunaat. Sekin on mun talletti, jolla me seurakunnassa siunaa, kun ne tulee pyytää, niin mä oon niin kiukkunen, liha ottaa hallinnan. Jompi kumpi ottaa hallinnan, henki tai liha, ymmärrätkö? Ja nyt kun mä haluan siunata, niin mä itse kostun, mä oon aina pienessä suihkussa. Sitten mä tunnen sen veren peson, sanalla pesten, verellä pesten sanan kautta. Ja nyt Paavali jatkaa siellä galattalaisten keskellä. Sillä minä teen tiettäväksi, veljet, että minun julistamani evankeliumi ei ole ihmisten mukaista. Eikä minä ollenkaan ihmisiltä saanut, eikä sitä minulle opetettu, vaan Kristus Jeesus on sen minulle ilmoittanut. Jesu Agnomani Starofoni Jesus Christ, hän ilmoittaa sinulle tänään, tässä on tie, sitä käykää. Ja hän haluaa johdattaa eteenpäin. Jatketaan sieltä. Jokainen kirjoitus, joka on syntynyt Jumalan hengen vaikutuksesta, kun pyhä henki tulee teihin, niin saatte voiman, eikö niin? Pyhä henki on voiman, rakkauden, raittiuden henki. Ja sanoo, älä juopuko viinistä, vaan täyttykää hengellä. Rukoikaa lakkaamatta. Munkin elämässä on jatkuva rukouksen mylly jauhaa. Latan ja ammun, kunnes kentälle sammuu. Tiedän, että joskus tulee sammuu tuohon päähän, mutta koti on taivaassa. En jää tänne manalaan roikkumaan. Kiitos armosta, kiitos verestä. Kiitän Jumalan, veri riittää tähän hetkeen. Ystävä, on liian köykäinen evankeliumi ollut elämässä monella ja vihollinen pääsee sähläämään. Olen niin monessa paikassa nähnyt, kuinka monet on aloittanut hyvän tai evankeliumin työn ja sitten ne on luopunut siitä, koska on tullut lieveilmiöitä ja monia asioita. Just hiljakkoin just sai rukoilla erään veljen puolesta, joka on Jumalan työntekijä ja isossa seurakunnassa, vanhimmista veljiä. Me elämme vakavassa ajassa. Sen tähden sanotaan, valvokaa, valvokaa. Me tiedetään, mitä me valvomme, että oma tilamme, mitä on meidän tila. Ja Jumala peilaa meille, niin kuin veljeni luki. Jumalan hengen vaikutuksesta, joka on myös hyödyllinen opetukseksi, nuhteiksi, ojennukseksi, kasvatukseksi vanhuskaudessa. Roomalaiskirje, 1. luku on siinä myös hyvin väkevä, otetaan vielä esille. Paavali Rooman vallan keskellä hyvin väkevästi toi sanoman, jossa hän sanoo näin. Siitä eteenpäin jäi 15. Omasta puolestani minä siis olen altis teillekin Roomassa asuville julistamaan evankeliumia. Paavali Rooman vallan keskellä tuli näyttää tien totuuden. Hän sai kokea sen Damaskon tiellä. Näyn valtamana Jeesus vapautti. Minä olin Jeesus, jota sinä vainoat. Se oli rakkauden kosketus Saulus Tarsolaiselle. Ja Jumala johti häntä eteenpäin. Ja Rooman keskellä tuo mies sanoo, sillä minä en häpeä evankeliumia. Häpeätkö sinä Jumala? Jos sä häpeät, Jumala häpeä sinua. Ole iloinen, että voit sanoa, minä rakastan sinua, Herra, kaikesta sydämestä, kaikista mielestä, kaikista voimasta. Sun persona elää. Sä et ole mikään sellainen toinen apinoi toista, etkä matki. Sä oot oma persona. Mä olen ollut villi lapsi pienenä. Mä tein kaikki pahaa. Vein pöytälinnat reviin ja oli aina pientä ekkua. Nyt mä saan tehdä hyvää, arvosta pelastettu ja olla se persona, miksi Jumala on luonut mut. Tule ulos siitä umpikujasta, anna pestä pois syntisi ja kiitä aitoudesta. Katsin Kulmanin kirjaa, luin kuinka häntä oli pommitettu, palotettu. Mä itkin ja luin ja ajattelin, että tuo nainen saapuu.
Pyhä Henki altistaa koko joukon. Näin näin eräänä yönä, että Suomen Sioneihin tulee aika, kun mies saapuu sieltä tai nainen. Hän on täynnä armoa ja totuutta Jumalan Pyhän Hengen voimassa. Ja Jumalan Henki laskeutuu siinä, että kaikki salasynnit paljastuu. Kaikki tulee näkyviin ja veri puhdistaa. Ymmärrä, ystävä, me olemme ajassa, jossa Ananian Safiran aika voi olla meidän edessämme. Ymmärrä, kaikki vilppi ja valhepuhe pidä minusta kaukana. Älä lähde siihen ennenkään, missä leikitellään Jumalan evankeliumia. Se on sana, joka ei koskaan katoa. Halleluja. Ja sinä olet se sanan viejä. Sinä tuot sen sanan suusta. Ja se on tosi halleluja. Sisään huomaa, huolto pelaa, hyvä. Ja näin. Sillä minä en häpeä evankeliumia, sillä se on Jumalan voima, sanoo aamen, itse kullekin uskovalle, pelastukseksi juutalaisille ensin, sitten myös kreikkalaisille. Sillä siinä on Jumalan vanhurskaus ilmestyy uskosta uskoon, niin kuin on kirjoitettu, vanhurskas on elävä uskosta. Minäkin kasvoin uskoon, vapautettiin vanhurskauteen, kasvatettiin irti Jumalan vihasta. Kaikki mitä mulle, tai ihmisten kostoa vastaan, mitä elämässä oli. Ja Jumalan viha ilmestyy taivasta kaikkia ihmisten laittomuutta, vääryyttä vastaan. Nyt me ymmärretään, me ollaan niin paljon kiinni tässä maallisessa hetkessä. Ystävät, irrotetaan otteemme tästä, niin meistä tulee Jumalan ihmisiä, Jumalan mielenmukaisia. Ymmärrä. Mutta älä odota sitä, että aina huudetaan halleluja. Joskus maataan kuule niin syvällä tuolla, ettei nousta helpolla. Tulee syvyydestä siunaukset nisistä ja kohdusta ja ne kestää nämä ajan paineet. Ystävä ymmärrä se hetki, Jumala täyttää ja haluaa käyttää. Jumala johtaa eteenpäin ja haluaa viedä sinne Pyhän Hengen täyteyteen. Kuinka moni haluaa täyttää Pyhällä Hengen nosta kätes? Anna sydän Jumalalle ja hän täyttää tänä iltana. Tai iltapäivänä voimakkaasti, ja se ilta on sinulle siihen, että Jumala sanoo sinulle, että Jumalan ihminen olisi täydellinen ja kaikkiin hyviin tekoihin valmistunut. Jumala valitsi minut, eikö niin? Jumala valitsi sinut, ja sä tiedät, silloin valinta oli oikea. Mutta ystävät, tulee aika, kun me kävellään ja kuljetaan seurakunnassa. Tulee ihmisiä vastaan, jotka mullekin sanoo tuolla oikein, melkein tuli riita, kun olin tuolla keskisellä. Yksi kaveri, joka pyörii ja lehottelee siellä ja täällä. Tule sinne. Mä lähden kiitään, mä en lähde sinne. Mulla on oma seurakunta. No kyllähän sitten lähti. Mä kiivastun Jumalan pelon puolesta, mitä sinä kitiset. Ja lähti pois, koska mä haluan palvella Herraa, elää tai kuolen Jumalalle. Mitä muuta mahdollisuutta? Nähdä se, että vaimonikin saa siunauksen. Vaikka nyt on oltu kovan myrskyn keskellä, vaimoni on 2 kuukautta ilman rahaa. Kela sekoittanut niitä asioita, mutta me siunaamme. Siihen meidät on kutsuttu, että siunaukset perisitte. Välillä meillä on liha nousta, mutta ystävä, valvoo oman tilaa. Luukas puhuu siellä 24, lääkäri Luukas hyvin voimakkaasti otetaan esille. Jeesuksen nimessä. Siellä Emmauksen tiellä tapahtuu jotain, jossa Jumala haluaa johdattaa. Enkelit ilmoittaa naiselle Jeesuksen nousseen kuolleista. Ja sinä äiti, joka olet tuskan keskellä, pettymyksen keskellä, olet katsellut pilviä, mustia, myrskyisiä pilviä, sanon sulle, kun menet ehtoolliskokouksesta, syö hiljaa juossa viini ja leipä ja lähde hiljaa matkallesi ja katso näiden kyynelten läpi. Jeesuksen olemusta, kuinka hän ristillä on siinä ja kallistaa päänsä ja sanoi, se on täytetty. 13 jäi Jeesuksen nimessä. Katso, 2 heistä kulki sinä päivänä Emmauksen nimiseen kylään.
joka oli noin 6 vakomitan päässä Jerusalemista, ja he puhelivat keskenään kaikista, mitä tästä, mikä oli tapahtunut. Ja heidän keskustellaan, tutkiessaan tapahtui, että Jeesus lähestyi heitä ja kulki heidän kanssansa. Ystävä, mieti, miten Jumala on sinussa suurempi kuin tässä maailmassa. Hän kulkee sinussa juuri nyt. Jos olet uudesti syntynyt Jumalan lapsi, Johannekselle sanottiin, teidän täytyy syntyä uudesti ylhäältä. Se oli elämän hetki, jossa uusi luomus, Kristus meihin asuu ja hallitsee meitä, ottaa hallinnan siinä keskustelussa ja vie sua eteenpäin. Ja jos on väärä keskustelun aihe ja väärä motiivi, irrottaudu siitä ja lähde Jeesuksen luokse ja sano, Isä, minä haluan palvella sinua juuri nyt. Ja Jumala ottaa sut siitä hallintaan. Ja silloin sun hallinta on hänen kädessään. Hän hallitsee seurakunnan kautta sinun elämäsi. Muista, seurakunnan kautta. Paikallisseurakunta on Jumalan paikka. Ei tämä ihmisten rakentama. Täällä me pysähdymme, täällä me itkemme, täällä me iloitsemme. Eikö näin? Ja täältä me saamme eväät, koska sana on ruoka, joka ei koskaan katoa. Sen täytyy sun närästää ja puristaa. Ja kotona on taistelu, koska sä et ole kuullut sanaa ja laittanut sitä täytäntöön. Usko ilman tekoja on kuollut. Teko tulee sanan kautta, verellä pesten ja haluaa johtaa. Ja hänen silmänsä olivat pimitetyt niin, etteivät tunteneet häntä. Kuinka ystävän minun sydämeni silmät näkee Jeesuksen juuri nyt? Mutta näillä silmillä mä näen vaan pettymystä, tuskaa kaikkialla. Ja kuulen milloin mistäkin ääniä, mutta on sydän on aina katse Jeesukseen, jossa hän sanoo, se on täytetty. Hallelujaa, se on täytetty. Ymmärrättekö? Kaikki on täytetty. Mene tässä voimassa. Älä mieti huomista. Huominen pitää murhe itsestään. Me ollaan liian kovia kiipemään jo huomiseen. Ja sitten ei muisteta ollenkaan tämän päivän asioita. Tänään auttaa Herra. Eikö niin? Amen. Tänään auttaa Herra. Auttoi meitäkin, vaikka me aamulla lähdettiin ja yöllä tultiin. 12 tuntia oltiin siinä vieressä, eikä ollut ristiriita, eikä ollut autossakaan riita. Olipa mielenkiintoista. Kyllä Herra meitä hulluja hoitelee. Niin älkää riidelkö matkalla. Kyllähän se yrittää. Se on tuhantuuden mestari. Mutta kun me aamulla lähdemme, niin kun me luetaan sanaa siinä ennen kuin lähdetään Maritan kanssa mihinkään. Sitten Maritta lukee vielä sen Joni Eriksson Tadan. Muistatteko nainen, joka sukelsi tonne syvälle, halvaantui tästä asti. Se oli elämäni hetki, jossa Maritta kysyi sitä kirjaa, että onko vienyt sen kirpputorimään. No en tietenkään. No niin, ja sitten se löytyi sieltä. Ja määrätyssä tilanteessa mun tuli itku, kun mä löysin sen kirjan. Koska minä olin kokouksessa Maritan kanssa, missä tuo nainen puhui siellä. Ja mulla on kuva jossain täällä, mä siitä enempää. Mutta hän sanoi minulle sanat. Poikani, poikani, mene tässä voimassa. Ne on jäänyt mun elämäni soimaan. Ja kun mä häntä halasin, se nakkausin säteily otti hallinnan minusta sinun. Silloin jo nämä tunsin. Tämä on nisun jyvän tie loppuun asti. Ymmärrätkö? Näin siellä lääkäri Luukas tuo tilanteen, jossa he heisahtuvat murheellisina muodoltansa. Ja toinen heistä nimeltä Kleopas vastasi ja sanoi hänelle, oletko sinä ainoa muukalainen Jerusalemista, joka ei tiedä, mitä siellä tänä päivänä tapahtuu. Mitä tänä päivänä tapahtuu seurakunnassa? Oletko tietoinen, kun lähdet kotoa? Onko naapuri kysynyt sinulta, missä on seurakunta, missä on paikka, jossa Jumalan sana jaetaan? Pala sunnuntai-kokoukseen, se on ruokakokous. Siellä on väkevät eväät, ei enää maitoruokaa, vaan uskon sana, jota me saarnaamme. Hän sanoi heille, mitä? Niin he sanoivat hänelle, sitä mikä tapahtui Jeesukselle Nasaretille, joka oli profetta voimallinen teossaan, sanassaan Jumala, ja anteeksi, Jumalan ja kaiken kansan edessä. Kuinka meidän ylipappimme hallitusmiehemme antoivat hänet tuomitettavaksi kuolemaan, ristiin naulitsivat hänet. Mutta me toivomme hänen olevan sen, joka on lunastava Israelin.
ja on, on hänkin kaiken tämän lisäksi nyt 3. päivä, kuinka nämä tapahtuu. Ja hän hajottaa maahan temppelin ja tulee 3. päivänä rakentaa sen uudelleen. Ystävä, Isä, Poika ja Pyhä Henki on hallinnassa tässä kokouksessa. Ja se suvereinen sydämen ote tulee näyttämään tällä jälkeen, kun Pertsa lopettaa, Jumala aloittaa, että hänellä on tehtävä sinulle seurakuntaelämässä. Ota Pietarin kirje esille, jossa Jumalan mies tuli tilanteeseen myöhemmin siitä, mutta nyt tästä hetki. Toinen Pietarin kirje. Pietari on siinä Jumalan hetkessä ja sanoo armo ja rauha tälle seurakunnan keskellä ja haluaa kuitenkin nähdä sen, miten hän löytyy. Ota esille 1. ja 2. kirje siitä, mitä tapahtui siinä hetkessä näissä välissä. Se oli mulle havainto, jossa Jumalan mies, seurakuntamies, sain hänelle esittää tämän. Hän sanoi, Pertsa, hyvin havainnoitu. Hän on 50 vuotta ollut työntekijä, eikä hän vieläkään ymmärrä. Hän toi hänelle sellaisen havainnon, että minun sydämeni kääntyi ympäri. Ymmärrätkö? Kuin ympäri leikkaus oli siinä hetkessä. Ota esille sieltä 1. jaetta. Pietari toivottaa ajan asuville kristitylle armoa ja rauhaa. Ja siinä hän toivottaa kaikille ajan asuville ja sanoo näin. Siellä 1. jae. Jeesuksen Kristuksen apostoli valitulle muukalaisille, jotka asuvat hajalla Pontossa ja niin edelleen. Mutta lähde heti mukaan toiseenkin kirjeeseen, jossa Pietari aloittaa nöyrästi. Simeon Pietari, Jeesuksen Kristuksen palvelija, ei ollut enää iltarottingilla. Hän kävi tien, jota käytiin nämä lehdet. Luen ne läpi, pankaa pois kaikki, mitä painaa niin edelleen. Niin mietin, minkä Pietari kävi myöhemmin siitä syvemmälle. Mutta se oli hetki, joka pysäytti tuon miehen. 50 vuotta ollut evankeliumissa, jopa ulkomailla lähetystyössä. Tällainen Jumalan ihmisenä sain hänelle tuoda sen. Se havahti hänen evankeliumin muutoksen. Muista, Pietari ei ollut enää rintarottingilla, hän nöytyi siinä ja sanoi, palvelija, palvelijaksi meitä kutsutaan, ymmärrä. Kutsutaan, siunaa vanhimistoveliä, ne on myrskyisellä paikalla. Siunaa, älä puhu paha. Kuulitko? Ole kiltti. Ja muista se, siunaa ja ota se taakka, jonka sinulle annetaan. Tee se pian, rukoile hänen puolestaan, ettei hän joudu tyhkin raukea. Tuli tilanne, jossa Jeesus sanoi, saatana on ottanut hallinnan, mutta sinun uskosi. Minä olen rukoillut, ettei sinun uskosi tyhjiin raukea. Ajattele ystävää, Jeesus sanoi sinulle. Ettei sinun uskosi tyhjää raukeaa. Se on eri paikka nyt siitä sen enempää. Toisen lukun jatketaan Jeesuksen nimessä. Mutta halusin havainnoida teille, että huomaat, mitä Jumala näki Pietarin keskellä. Vaikka Pietari lankesi, häntä ei jätetty oma onnensa nojaan. Sillä näin teille runsaan määrin tarjotaan pääsy meidän Herramme vapahtajamme Jeesuksen Kristuksen iankaikkisen valtakuntaan. Sen tähden minä aina aion muistuttaa teitä tästä, vaikka te tiedättekin, että te olette vahvistetut siinä totuudessa, joka teillä on. Ja kaiken katson oikeaksi niin kauan kuin tässä majassa olen, näin muistuttamalla herättää teitä. Evankeliumi herättää meitä, joskus se työntää vauhtiin. Joskus se pitää paikallaan, mutta joskus seurakuntaelämässä tulee sellainen hetki, että ihminen tulee siihen, että hän väsähtää. Hänen elämänsä tulee siihen, että rakkaus katoaa.
laittomus pääsee valtaan. Jumala tönäisee, niin kuin Pietariakin hetkessä määrätyssä tilanteessa, mutta jatketaan. Sen tähden minä haluan muistuttaa teitä siitä, ja minä katson oikeaksi herättää teitä, ystävä Jumala, herättää sanan kautta. Heräjä sinä, joka nukut, niin Kristus sinua valaisee. Jumalan kirkkaus valtaa meidät. Sanan kirkkaus ei koskaan pimene, koskaan himmene. Tiedetään, että kun Raamattu sanoo, pimeys ei sitä käsitä, eikä tule koskaan käsittää. Tänä päivänä pimeys liikkuu meidän hyvin lähellä, ja me ymmärretään, että pimeys yrittää saattaa meitä, niin kuin yritti muakin vaimon kanssa. Ei ollut pitkä aika ollut tällaista taistelua. Sillä minä tiedän, että teidän tämän majan pois tapahtuu äkisti. Niin kuin myös Herramme Jeesus Kristus minulle ilmoitti. Mutta minä olen huolehtiva siitä, että te minun lähtöni jälkeen aina voisitte tämän muistaa. Sillä me olemme seuranneet viekkailla soviteltuja taruja tehdessämme teille tiettäväksi Herra Jeesuksen Kristuksen voimaa ja tulemusta, vaan me olimme omin silmin nähneet hänen valtasuuruuteen. Ystävä, koska viimeksi on nähnyt Jumalan valtasuuruuden? Koska viimeksi olen nähnyt apusankarin kädestä? Koska olen nähnyt Jumalan voittokulun, että hän vie meitä voittosaattuun? Aina. Ystävä, iloitse siitä, että se päivä odottaa sua niin kuin Habakkuk, jolle et ole nähnyt sitä vielä. Jeesuksen nimessä Herra johtaa. Sillä hän sai heistä Jumalan kunnian kirkkauden, kun täältä ylhäisimmältä, olisi valo, ei, on joku toi. Ylhäisimmältä tämä kirkkauden ääni tuli, ja tämä ääni, tämä on minun rakas poikani. Joo, minä olen mielistynyt. Minun rakas poikani, tyttäreni, Jumala on mielistynyt sinun heikkouteesi. Heikoissa väkeä. Asto fengi kua. Atsitunna kroits Jesus. Le patoti temmele pasato kombre. Pistä käsi siihen kipujen keskelle. Sairaan paikan päälle nyt. Le torte da forene le uam. In onge siti kuarra mamma. Se loori si briantore. Jumalan vallu soi sinun kodissasi. Jumalan voittosaatto on ottanut hallinnan. Siitä, mitä olet vuosia rukoillut, älä jätä tekemättä sitä, vaan lähde kiitoksen kautta tiettäväksi. Jumala muuttautuu sinne hetken tulevina päivinä. Ystävä, älä lopeta. Sinun sukusi näkee Jumalan kirkkoa. Sinun työpaikallasi Jumala muuttaa kaiken ajalla. Jeesuksen nimessä. Iloitse siitä tänään, että Herra on tullut. Mielistynyt sinut. Siunaa naapuria siinä vieressä. Siunaa nyt. Iloitse. Hän on mielistynyt sinut. Uskalla koskettaa häntä. Jumala sanoo ja hän koskettaa sinua sen kautta juuri nyt. Ja Raamattu jatkaa. Sitä ujempi on nyt meille profetallinen sana. Usko ei ole mikään kova. Usko on luja luottamus. Luottava profetallinen sana. Ja teette hyvin, jos otatte vaarin. Vaarin otto on pahan ajan keskellä, jossa Efesolaiskirje sanoo muutamia sanoja teille. Sitten lähdetään jäljittämään. Pitää antaa ne sanat, että on tehty Jumalalle eikä ihmisille. Just luin se hiljakko ja näin, kuinka paha aika on meidän elämäämme tullut. Ota esille 5. luku Jeesuksen nimessä. Sanotaan näin, 15. jae. Katsokaa tarkoin, kuinka vaellatte, ei niin kuin tyhmät, vaan niin kuin viisaat. Viisas voittaa sieluja. Halleluja. Jeesus antaa meille ymmärrystä, viisautta, mutta olemme sitä anota, niin hän antaa sitä meille, kun me anomme, Jaakob sanoo, soimaamatta. Ottakaa vaari oikeasta hetkestä, sillä aika on paha. Vai onko? Niin, ymmärretään. Ja me olemme hyvän Jumalan lapsia. Me olemme hyvän Jumalan lapsia. Turvan tuen lapsia. Hän turvaa oikealla vasemmalla kädellä. Ja sulla hyvyys ja laupeus seuraa meitä kaiken elinaikanakin. Älkää sen tähden olko mielettömät, vaan ymmärtäkää, mikä Herran tahto on. Halleluja. Herran tahto, älkää juopuko viinistä, tulee irstas meno, vaan täyttykää hengellä. Haureuden irstauden henki liehakoi meidän keskellämme monta kertaa. Mä olen ollut tilanteessa,
jossa monia aikoja olen nähnyt näitä, eilenkin sain vapauttaa yhden. Ymmärrä, missä eletään. Liakoitsee sinne tänne ja hakee sieltä naisia ja on kaikenlaista kuin hyvää Jumala näitä pimeyksiä. Mietin sitä itse nyt, mutta Raamattu jatkaa. Puhuen keskenäinen psalmilla kiitosvirsillä ja hengellisellä laululla veisaten laulain sydämessämme Herralle. Mun sydän oikein repesi ilon, kun tässä ikääntynyt vanhemmistoveli soittaa. Ja me nuoret siellä ollaan kuin tikanpoja. Voi hyvä Jumala, laulakaa sydämestänne silloin, että hänkin saa siunauksen. Ymmärrätkö? Hän tekee sen Jumalalle. Se lämmitti mun sydämentä. Sen tähden tuli pala hulluutta. Happone tuurekai. Väkevä ilo Herrassa. Eikö niin, veljeni? Veljeni siinä koukku. Ei ole narussa eikä koukussa kiinni. On vapaa. Jeesuksen nimessä. Ja olkaa toisellenne alamaisen Kristuksen pelossa. Me pelätään enemmän toisiamme kuin Jumalaa. Jumalan pelko on viisauden alku. Ja jos sä Jumalan pelkää, niin et sä missä syntii. Niin, sä oot vapaa siitä. Halleluja. Sä et mene enää juomaan viiniä, etkä sitä vaan vissyä virtaa. Tralalala, kun mäkin me ärmioskin ne tietää jo. Vissyä peritsalle ja huolto pelaa. Eikö näin mikään? Kiitos Jumalalle. Ja hamsterin perään. Zappeli ja molo, rätsilu, roone. Mennään tänään vielä sinne, kaiutetaan hyvää sanomaa. Vai mitä mikään? Onko valmis? Kiitos. No hyvä, nyt se kuulee hiljaa, puhun sydämessä, huolto pelaa. No niin, jatketaan siitä Jeesuksen nimessä. Ja tietäkää ennen kaikkea se, ettei yksikään valkenee vaari pimeässä paikassa loistavasta lampusta, kuin päivä valkenee, koin tähti koittaa tehdä sydämissä. Oi sinua, sinua siksi sydämen ja vanhua vinsusta, sydämestä lähtee pahat ajatukset, varkaudet, murrat, niin edelleen. Mutta kun Jeesus puhdistaa sydämme, sinun olemuksesi muuttuu. Sä tunnet hänet, johon minä uskon. Sinä voit ymmärtää, minä olen yhdellä ainoalle kihlattu. Jeesus valitsi minut, joka ei mitään ole. Ystävä, sinäkin saat tänään tuntea. Palaa seurakuntaan tänään, kun alttari hetki tulee ensimmäiseksi. Ja anna pestä pois syntisi. Ja anna vanhimmiston siunaa sut. Kun sä oot päässyt askeleen, niin muista, joka uskoo ja kastetaan, se pelastuu. Ei lipitetä vettä vähän tukkamärkänä, vaan upotuskaste. Mäkin menin ja näytin rikospoliisille. Ne oli aivan pyöreitä. Mitä? No just sitä. Pertsa on siellä uusi, nousi. Halleluja. Silmät kirkkana. Ei tullut kuule häkkiä kiinni. On kiitos Jumalalle. Ja Herra haluaa johtaa. Tietää ennen kaikkea se, ettei yksikään Raamatun profeetia ole kenenkään omin nousun selitettävissä. Selittäjät on kuppilassa, julistajat on pöntön takana. Eikö näin? Tule ja todista, kun saat sanomaan. Tule ja rohkaise, kun haluat. Tai Jumala haluaa. Paavali oli rohkaisija, ei lokkaisija. Hän rohkaisee. Ja nyt, ystävä, mä pyydän, että täälläkin tulee miehiä, jotka rohkaisee toisia, naisia, jotka rohkaisee toisia, lohduttaa tuolla, kun hän on ulkona jossain, eikä tule seurakuntaa, ota kaulasta kiinni ja palakaa käsikädessä ristin luokse. Teen sen Jumalalle, teen sen minulle. Ja Raamattu sanoo, Sefania, pikku profeetta, suuren voiman alla, ilolla sinusta riemuitsee, riemulla sinusta riemuitsee, juuri nyt. Iloitse siitä väkevästi. Kenenkään selitettävä siihen aikaan, koska ei ollut mitään profeetia tuotu esiin ihmisen tahdosta, vaan pyhän hengen johtamina ihmiset ovat puhuneet sen, minkä saivat Jumalalta. Ymmärrän, ystävä, kuinka tärkeä nähdä. Pietari kävi tien, viimeinen Johanneksen kirjeen hetki, Johanneksen evankeliin jotain sille. Ystävä, olet ollut pakoteille. Olet kauan katsellut muita lampuja, muita valoja. Ja ystävä, ne sammuu sinun edessäsi. Ja sinä itse olet jo sammunut sen valon keskellä. Se valo ei johdattanut siihen, missä Jumala haluaa. Missä Jumala haluaa tehdä sen työn. Kankoti oli minun savepaja koti.
ja siellä mä sain nähdä Jumalan kirkkauden. Siellä mä opin näkemään, ketä minä olen, raadollinen ihminen itsessäni ilman Jumalaa. Ja nyt siellä Jeesus ilmestyi siellä voimakkaasti 7 opetuslapselle Tiberien rannalla ja antaa heille suuren kalan saaliin. Mutta kaiken keskellä Pietari tulee siihen hetkeen, jossa hän myös tuntee, tietää hetken, jossa hän vähän arkailee sitä hetkeä ja 15 eteenpäin. Kun he olivat einehtineet, sanoi Jeesus Simon Pietarille, Johanneksen poika, rakastatko sinä minua enemmän kuin nämä? Oli hetki hiljaa, mieti, hauta on tyhjä. Ylösnousvoima tuli, rakastatko sinä minua? Hän vastasi hänelle, rakastan Herra, sinä tiedät, että olet minulle rakas. No Jeesus oli hänelle rakas ja on sinullekin. Mutta oletko sinä vuorovaikutuksessa Jumalalle rakas? Tee se pian, jollet ole. Vihollinen väijyy ovella. Hallitse sinä sitä, synti väijyy ovella. Ymmärrä Pietari. Ei tajunnut heti, piti 3 isä, poika ja pyhä henki, kolminaisuus tuli hetkeen. Hän sanoi hänelle, kaitse minun lampaitani, lohduta, rohkaise, sinä olet matkalla kanssa matkaajan kanssa, et sinä yksin ole seurakunnassa, yksi on sinun vieressäsi, helmi, joka on likaantunut matkalla. Ja hänessä ei näy sitä kirkkautta. Voitko olla hänen lähellään ja tuoda hänet ristille? Pakopaikka, jossa me pelastumme, vapaudumme, puhdistumme. Ymmärrätkö, kuinka vakava asia? Puhun niistä, koska itse olen nähnyt tilanteen. Hän sanoi taas hänelle toistamiseen, Simon Johanneksen poika, rakastatko sinä minua? Hän vastasi hänelle, rakastan Herraa. Sinä tiedät, että olet minulle rakas. Voitko itkeen sanoa, että sinä olet minulle rakas? Liian on tieli, kun tie on monis. Ai meni morotsia, klooni. Ystävä, älä anna vihollisen väijyä ovellasi. Puhdista kotisi. Vie kirjasi, jonka olet lainannut vuosia sitten. Vie se takaisin. Tee se pian. Älä pidä niitä taikauskoja kotona. Pistä horoskoopit palamaan. Sieltä uskossa. Vai oletko? Minä en lue. Eikä vaimonikaan. Ystävä rakkaus ei koskaan lue. Mutta ei se katoa myös. Hän sanoi hänelle 3 Simon Johanneksen poika. Olenko minä sinulle rakas? Pietari tuli murheelliseksi. Mistä näen sun sydämestä, la nostri grua tippuu kaaleita. La buona nostri grua tulee kolinoidana päivänä tämän seurakunnan keskellä, kun ihmiset vapautuu. Kaaleita tippuu lattialle. Olen nähnyt monessa ajassa viime aikoina. Olin seurakunnassa, jossa oli tilanne. Kaikki nukkui. 20 vuoden jälkeen näin papin. En ymmärtänyt. Mutta rakkaus muutti kaiken. Rakkaus muutti kaiken. Ja sen jälkeen, kun 3 tuli, oli kuin kotona, sydän palas uudelleen. Ja ystävät, sali oli niin täynnä, että jo 3 ollut. Jumala on aika nyt. Jumalan aika on nyt. Älä myöhästy siitä hetkestä. Tulee nopea aika hetkeltä ihmisen keskellä. Olenko minä rakas? Pietari tuli murheelliseksi siitä, että hän 3 sanoi, olenko minä sinulle rakas? Jeesus katsoi häntä ja vastasi, Herra, sinä tiedät kaikki. Sinä tiedät kaikki, että olet minulle rakas. Minä sanoin sinne, hänelle ruokin minun lampaitani. Ymmärrä, ystävä,
voin sanoa sinun varasi kaiken laitan. Avaa kätesi ja antaudu Jumalalle. Oletko valmis? Oletko valmis tänään pelastukseen? Haluatko uudistua? Nosta kätesi. Nosta ylös. Pidä ylhäällä. Haluatko vapautua? Haluatko täyttyä hengellä? Pidä kädet ylhäällä. Kiitä Jumalaa siitä. Isä, kiitos siitä. Saanko rukolla vai onko se sun vuoro? Rukolla vaan. No. Herra, kiitos siitä, että tänään me olemme tulleet ahtaan portin luokse. Mutta tuo portin takana on rakkaus. Ali vain joska ei koskaan katoa. Sinun elämäsi hahmottunut hetki, jossa maailma on mukauttanut sinut ystävän. Älä ota sitä hallintaa. Ymmärrä. Sinun kotisi tarvitsee isää. Sinun vaimosi tarvitsee miestä. Mielullinen ja väkevä. Ei lapsi, ei kakara enää, vaan mielullinen ja väkevä. Olet sotilas kodissasi. Olet kodin pää, mutta et rintatuuli. Muista, toinen toistaan tukien. Minunkin vaimolla on välillä niin voimakas viisaus, että minä en mykisty. Mutta minä otan vaarin siitä ja pureskelen sitä sanaa. Ja vaikka joskus vähän kiukuttelen, menen autotalliin ja sanon Herralle, en ymmärrä tätä, niin Herra antaa mulle polvillaan viisauksen. Se on mun rukouskammio. Muista naisen viisauden, jota talo rakennetaan. Tulee samanlainen hetki, jossa oli se Leevikon parantu silloin. Te tulette näkemään niin yliluonnollisen hetken, kun Jumala antaa teille uusia kaloja verkkoon. Kohta tulee kymmeniä. Viide polukka on lähtenyt. Opressede duore, rikalain. Ja alkaa ne ihmiset, jotka haluaa kasvaa, antautua uudelleen. Jeesuksen veren kautta, veren pesossa, synnistys lähtee. Isä, mä julistan tälle joukolle synnin päästön maahuton sovintoveressä. Ota vastaan täydellinen anteeksi antamus. Hylkää vanhaa ja saat armon Jeesuksen nimessä. Sano se Jumalalle, sano se hiljaa äänellä. Kuiskaa hänelle, että sinä olet minulle rakas. Ja minä rakastan sinua, Herra, kaikista mielestä, kaikista voimasta, koko persoonasta. Ota minut ja lähetä, tässä minä olen. Ota minut ja taluta minut ristille, niin kuin Samuel on sanonut mennä ja tulla. Ota ja poista se valheen henki, mistä veljeni puhui. Ja se mielistely, joka liikkuu keskellämme. Puhalla, polje se sisärengas. Puhkase se sisärengas, ettei kukaan tuo sitä väärää tänne. Vaan Herra, me olemme puu kytkettynä, jossa me olemme oksastettuna. Mä näen ja ystävän, siksi olet purenut siitä puusta, koska et ole totellut Jumalaa. Tottelemattomata sun kuivassa elämässä. Ja nyt palaa äkkiä takaisin ja Jumala oksastaa sinut. Ja toinen siinä tyvessä, latvassa, olemme samanarvoisia kaikki Jumalalle. Jumala meitä rakastaa, vaikka on kylmä ja pakastaa. Hän on Raamattu antanut ihmisten synnit, sinun ja minunkin kantanut. Kiitä sitä Jumalaa. Ja nyt mä sanon, tee parannus ja ota Raamattu veleeni mukaan. Joka kerta. Ja jos sinun vaimosi näkee sen, voin sanoa, että sinun kotisi uudistuu. Ja sinä nouset kuin kotka synnin yläpuolelle. Kun kotka repi omia sulkiaan, olet niitä repinyt päivästä toiseen. Nyt saat kohta levittää siivet ja nousta synnin yläpuolelle. Ja näyttää vanhimistoveljelle, Jumala toi tämän seurakunnan tähän. Ja tässä he ovat ja kasvavat armossa. Ja kymmeniä uusia saapuu pian. Meillä on tullut luopioita. Meillä on tullut uusia seurakuntaa. Siunatti juuri hiljalloin just. Jumala haluaa. Mutta mä sanon ystävä, päätä se, että rukouskokouksen uudestaan hallintaa. Meillä on nyt aamurukoukset pyörinyt 4-5 vuotta. Ja me soitin, jolle mä huomen kerkiin, kun yöllä mennään kotiin. Yhdä sisar menee auttaa siinä. Mä en halua hetkeksikään jättää omaa tallettia. Mun on rukouselämä seurakunnasta tärkeintä kuin mikään muu. Ja sen kautta löytyy julistus. Jeesus meni kaiken aikaa.
mä haastan teidät rukoustyöhön. Mä olen viettänyt niitä öitä Lavialla, Lempäälässä, Helsingissä, eri puolilla. Ja nyt pidän 30 päivää omassa seurakunnassa rukoustyöhön. Ja mä kerron sulle, mistä se tulee kotoisin. Ota sen verran esille sieltä Mooseksen kirjasta. Se on valvontaa yö. Haluan sen vielä lukea, jos sopii veli. Joo. Siellä sanotaan näin, 12 luku ja pistä ylös ja pistä sydämeesi. Kuinka pääsiäinen asetetaan, 10 vitsaus ja monta surmataan, siinä nyt ei niistä muuta. Mutta ota 41 ja eteenpäin, Jeesuksen nimessä, anteeksi 40. Mutta kun aika, jonka Israelit olivat asuneet Egyptissä, oli 430 vuotta. Kun 430 vuotta oli kuluneet, niin juuri sinä päivänä Herran joukot lähtivät Egyptin maasta. Eikö meitäkin ole vapautettu Egyptistä pois? Valvonta yö, Herran kunniaksi tämä yö, koska silloin vei heidät pois Egyptin maasta. Ja tämä yö, kaikki israelit valvokoot Herran kunniaksi sukupolvesta sukupolveen. Ja nämä on ollut hedelmällisiä. Voit mennä kysymään. Ihmisiä on vapautunut kahleista. Avioliitot on uudistunut. Monia. Uskonnon siteet on katkennut eri puolilla. Ja Herra sanoo Moosekselle Aaronille, tämä on säädös pääsiäisen lampasta. Kukaan muukalainen älköön sitä syökö. Valvonta yö. Valvokaa. Sitä se on Herra oma tilaa. Ei naapurin tilaa. Oma. Että sä voi, jos sä ajat oma autoakin, niin katsoa toisen auton. Sen vielä puuttuu. Tähän on mielellä. Nostaa ylös, kiitetään Jumalaa siitä. Herra, mä kiitän tästä hetkestä, että Pyhän Hengen airue on kuljettanut meitä voittosaatossa. Ja tänään me saamme olla armosta pelastettu. Siunaa tätä seurakuntaa. Anna serafit, jostu rengiko faare, serafit laskeutua ja tuntea. Me olemme kutsuttu ylhäältä tähän paikkaan. Me olemme saaneet tämän Jumalalta, tämän seurakuntayhteyden. Me olemme saaneet tämän paikan, jossa vanhimmisto valvoo meitä. Toteutamme heitä, jotka ovat sotilaita meidän edessämme. Valvokaa omaa tilamme. Antakaa pestä pois syntimme. Pistä sairaan paikan päälle käsi nyt Jeesuksen nimessä. Mä nuhtelen kaikella käskyvallalla kaikkia repiä ja repäviä. On se paikka polelle se gloria. In omani esuan tavarottorie sua. Lebrikento kanne suato. Herra ampuu kuin tykillä sinne juuri nyt sinne syövän keskelle. Polta Jumala, näytä sille solulle, et kuulu tähän minun temppeliini. Vapauta hänet, orja lähtekö Jeesuksen nimessä. Sinun sappi vaimasi ovat Jumalan kädessä. Anna Jumalan koskettaa nyt hänen haavoissa kauttamaan paratut. Katso, kuinka arvet tulevat koskettaa sinun vatsalaukkua juuri nyt Jeesuksen nimessä. Katso, kuinka sinun jalkojasi vahvistetaan. Vahvistu, vahvistu, poikani. Tehtävä odottaa. Älä jätä. Minä lähetän sinut. Minä ohjaan sinua. Mutta minä lähetän sinulle veljen rinnalle. Barnabas ja Saulus. Tarjoinen mukana Jeesuksen nimessä. Kiitos Isä, että kaikki on valmista. Tässä nyt istukaa. Aamen. Kiitos kaikille.